Moi! Mä oon Lahjalammas. Ystäväni Päkä lähetti mulle ystävänpäivä tervehdyksen ja nyt mä oon lähdössä viemässä ystävänpäivä iloa ja hauskaa laskiaista tonne Kiikalan päiväkerholaisille. Moikka! Sitten pitkiä pellavia huudetaan, pitkiä pellavia, nauriita kuin kaalinpäitä. Hei, kiitos. Oli tosi kiva tulla teidän kanssa laskemaan vähän laskiaismäkeä. Mulla oli tosi kiva. Aika hurja mäki se kyllä oli. Mut tiedätkö te mitä? Nyt sen kunniaksi. Me syödäänkin tämmöset ihanat pullat, mutta tiedättekö te mitä? En mä saakka tätä pullaa syödä, kun... Tiedättekö te? Ensi sunnuntaina vietetään laskiaissunnuntaita. Ja sitten, kun nukutaan vielä pari yötä, niin sitten vietetään laskiaistiistaita. Ja siitä alkaakin paaston aika. Violetti väri, paaston väri. Mitä se paasto mahtaa tarkoittaa? Mä tiedän, no, koska koulussa on kerrottu. Muistatko mitä se on? Muistan, no. Ettei syödä yhtään. Ei yhtään syödä? Tai kyllä syödään paljon, tai ei, niin. Ei syödä niin paljon. Ei syödä paljon sellaisia herkkuja. Herkkuja voisi olla vähän. Mäkin olen ajatellut, että mä paaston aikana, niin mä en syö niin paljon herkkuja. Mä syön vaan sitä heinää, niin kuin noi Aaronkin tietää, että sitten syödään heinää vaan lampaat silloin sitten. Se paaston aika tarkoittaa sitä semmoista hiljentymistä ja valmistumista suureen kevään juhlaan, joka on 40 päivän päästä siitä, kun paasto alkaa. Eli se on sellainen juhla, joka alkaa pääsiäisenä. Sitten pääsiäisenä, sitten on ihana herkutella suklaamunilla ja mämmillä ja kaikilla kihanilla pääsiäisherkuilla. Niin. Joo. Mut ei se paasto tarkoita pelkästään sitä, että on syömättä herkkuja. Kyllä vähän herkutellakin saa, mut silloin paaston aikana voisi miettiä kaikkia semmoisia tärkeitä asioita. Esimerkiksi semmoista, että miten mä voisin olla vielä parempi ystävä. Tai... Juus on mun ystävä. Niin. Ja mitä, mitä kaikki... Niin, semmoisia kaikkia hyviä asioita voisi miettiä silloin paaston aikana. Kuunnella ihania tarinoita tai kuunnella hienoa ja hyvää musiikkia ja miettiä ja vähän... Mä pystyn aina musiikin täysin. Joo, ja olla vähän rauhassa, mutta nyt vielä voidaan herkutella oikein hyvillä mielin. Ja varsinkin tuollaisen suuren mäenlaskun jälkeen on kiva syödä laskiaispullat. Mut hei, tiedättekö te mitä? Tänä vuonna tämä paaston aika alkaa ihan ihmeellisesti eri lailla kuin muina vuosina. Nyt sunnuntaina on laskiaissunnuntai, mutta on myös ystävänpäivä. Ja hei, tiedättekö te mitä? Mä oon tehnyt teille ystävänpäiväkortti. Täällä on jokaiselle oma kortti, jonka voi viedä sitten kotiin. Täällä on Lahja Lampaan ystävänpäivän tervehdys. Ja täällä lukee, että minun ystäväni on kuin villasukka, joka talvella lämmittää. Minun ystäväni on kuin kedon kukka, joka saa minut hymyilemään. Niin on joku joskus hienosti runoillut. Ja nyt täältä mä kierrän antamassa jokaiselle hyvän ystävän päivän. Lasten.
pitkiä pellavia.